kaikki menestyshän näyttää aina siltä, että joku on niin kuin yhtäkkiä yli yön ponkassut vaan johonkin, mutta totuus on yleensä se, että se on niin kuin raakaa työtä. Se on semmoinen kuin häkkyrä kaikenlaisia tapahtumia ja mokia ja sitä, että on vaan jatkettu tekemistä, eikä sellainen niin kuin suoraviivainen tie tähtiin. Mä yritin jotenkin tosi kovasti opiskelujen aikana laittaa itteeni siihen muottiin, että mä oon nyt journalisti ja mä rakennan tällaista toimittaja-identiteettiä, mutta se ei oikein koskaan niin kuin tuntunut omalta. Mä en päässyt edes oman niin kuin kotipaikkani maakuntalehteen edes haastatteluun ja mä olin ihan niin kuin tyrmistynyt siitä. Me alettiin jutella Miika Peltolan kanssa, joka on toinen tämän kirjan kirjoittajista, niin siitä, miten Suomessa semmoinen ilmapiiri epäonnistumisen ympärillä on tosi jotenkin vaikea. Hyvin harvoin kukaan johtaja tulee julkisuuteen ja sanoo avoimesti, ottaa vastuun, että me ollaan nyt tehty tällaisia virheitä ja näin, niin kuin ne on johtanut tähän. Ja jos joku niin tekisi, niin luultavasti saisi vaan kauhean määrän sontaa niskaan. Meillä oli sellainen kokemus omassa elämässä, että ne epäonnistuneet parisuhteet ja niin kuin epäonnistumisen kokemukset on aina ollut niitä kasvattavimpia. Me niin kuin hämmästeltiin sitä, että miksei näitä asioita voi myöntää ja miksi me ei voida mennä tässä keskustelussa sille puolelle, että mitä me nyt voitaisiin oppia, kun tämmöinen moka on tapahtunut ja kaikki näkee sen. Se oli jotenkin semmoinen dilemma, mistä me ei päästy yli ja me ajateltiin, että varmaan ainoa keino on nyt itse sitten alkaa muuttaa tätä kulttuuria. Meidän haastateltavien joukko on tosi kirjava. Me haluttiin eri aloilta huippuja tai menestyneitä ihmisiä, jotka voi oman tarinansa kautta kertoa siitä, että siihen niiden menestykseen olennaisesti liittyy se, että ne on mokannut ja oppinut siitä ja jatkanut. Eli siellä on sellaisia nimiä kuin Jari Sarasvuo, Anneli Jäätteenmäki, Eva Wahlström, Anssi Kela, Ismo Leikola, Mikael Jungner. Se, mistä me lopulta kirjoitettiin, ei ollutkaan se, että miten nämä ihmiset on epäonnistunut, vaan ne tarinat kertoo sisusta, siitä, miten ne ihmiset on jatkanut aina vaan tekemistä. Itse asiassa nämä tarinat kertoo siitä, että miksi ne ihmiset tekee sitä, mitä ne tekee. Ne kertoo intohimosta ja isoista unelmista ja siksi ne tarinat on niin inspiroivia.